Moi! Niin tässä on Jassu. Mä nostan sen näin. Saa juosta, se tykkää paljon juosta. Se tykkää tällä hetkellä, sen nimi on niinku Jassu. Ja se on tällä hetkellä 6 kuukautta. Erityisesti se parittelee liikaa. Esim. Tällaista. Ootas, minä näytän. Parittelee, koska haluaa poikasia. Ja mä vielä kerron, että tässä on sen häkki. Tässä on Jassu. Jassu. Sulla oli jotain liikaa. Ympäri. No. Niin, Jassu tykkää paljon silittämisestä. Ja myöskin nuolemisesta. Tällaista se on. Pieni Jassu. Oho mun käsi. Moi! Sitten palitellaan. Tuu tänne. Tule. Tällaista on sen au. Tollaista.